paskin festarikokemus kirjaimellisesti on se, kun tasatarkalleen vuosi sitten ripuloin Kivenlahti-Rokin rantaa. Se on niinku paskaa. Sehän liittyy paskuuteen ja paskimpaa juttuihin. Se oli myös minun paskin kokemus, se paskassa. Totta. Ensimmäisiä kertoi kävi festareilla, niin ei ollut lettuja tarjolla. Niitä rupesi tulemaan sitten 2000-luvulla enemmän ja enemmän. Mutta niitä ei ollut vielä 90-luvun 97-98. Ja sitten jälkeenpäinkin 2000-luvun alussa ne on anteeksi, lähinnä korvattu noilla riisipiirakoilla. Et ei se sekään ei oikein toimi. Niissä on vaan riisipiirakossa se hyvä puoli, että niissä ei yleensä ole laktoosia. Toisin kuin letuissa, jotka tehdään yleensä maitoon. Joo. Se on kyllä totta, että se säästää halvan miehen maksaa. Mitä se nyt sitten ikinä tarkoittikaan. Mutta tota noin niin, muuten tarjoilu on ollut tosi hyvää. Näinhän se on. Kaikista paras festarikokemus oli tota noin niin, lankkasin kengät ja sitten olin just saanut matot pestyä tänä aamuna ja lähdettiin bussiin. Matka oikeastaan oli aika pitkä, mutta tää oli aika sateinen päivä. Minulla liittyy itse asiassa vähän samoihin hommiin, että hetken, tänään on perjantai. Huomenna lauantai. Huomenna lauantai, joo. Elikkä keskiviikkona pesin illalla pyykit. En valehtelen, kun riata sika. Torstai aamuna pesin pyykkiä, sain pestyä keikkasortsit matkaa varten puhtaina ja pyykkipesuaineelle tuoksuvina. Ja nyt ne on mukava mukana ja ne on melkein mukana, eli kuivat. Tein muuten uutta biisiä. Eli siis kyllä noin niinku puiset tuolit, ne on paljon parempia istua kuin semmoset muoviläpysket, missä niinku tulee perse kipeeksi. Älä naura, koska se on ihan totta. Eiku tuli muisto siitä, että asuttiin Piippolassa, meillä oli tiilituolit. Ne oli vaan periaatteessa tiilikasoja, mitkä oli tehty vähän niinku tuolin muotoa. Nyt me ymmärrän sitä paremmin. Ei se haittaa. Mut en oo ikinä ollut ylipainoinen, niin ollut aika tosi kivuliasta, koska luu vasten vittu tiiltä. Mulla epäiltiin skolioosia nuorempana, mutta ei sit onneksi. Sit me kävi ite laittamaan niinku selkää suoraksi. Niin. Me matkustin kaljaa sillä aika paljon maailman merillä. Niinku Noiman aikana. Niin just, se on ihan hyvä tapa viettää nuoruus. Avo merellä tuulten syleilemänä. Avohoidossa. Tuulihoitaja viemänä. Tuulimylly pyörii ja pylly hyörii, joo. Jenni, tämä on sinua varoitettu. Kaikista noloin festarikokemus liittyy siihen, että mä kävin Lemin pankin, mä en sano pankin nimi, mutta kävin kysyä, että paljonko maksaa asuntolainat. Ja vittu, että nykyään nimittäin se menee kalliiksi puuha. Oman asunnon ostaminen periaatteessa on niin kuin laittaisi rahaa pankkiin, koska jos maksat vuokraa, se ikään kuin menee harakoille. Mut jos sä ostat oman asunnon, se maksat sitä itelleis. Tää on se nyrkkisääntö. Mut nykyään jos sä rakennat oman talon, niin se on täyttä hulluutta. Puun hinta ja näin. Totta nuokin, joo. No itellä ehkä se menee siihen, että siis niin kuin tänä päivänä miettii näitä puhelinlaskuja, niin kyllähän niinku paskasta maksaa tosi paljon, että en tiedä, onko siinä mitään järkeä. Se on ehkä nolointa. Tai puhelimet. Myöskin puhelimet itsessään. Kommunikaattori maksaa reilu 900 euroa. Juu.
teostohirmu. Minun maksaa 30. Se on ihan jees. Jenni Vartiainen. Be my guardian angel. Jenni Vartiainen, give me your communicator. That's right, motherfucker.